Mennään Joonan retkelle takaisin. Mutta Herra pani suuren kalan nielaisemaan Joonan. Joona oli kalan vatsassa 3 päivää ja 3 yötä. Hän rukoili Herraa Jumalansa kalan sisuksissa. Ja nyt mä hyppään tämän rukouksen tästä yli. Kuitenkin hän siellä yksinäisyydessään, pimeydessään, ihmeissään rukoilee Jumalaa. Avuksi huuda Herraa hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Sanotaan psalmeissa. Ja jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu, sanotaan sanassa. Omituisesta paikasta rukous kimposi ylös Jumalalle ja mitä Jumala teki. Herra käski kalan oksentaa Joonan kuivalle maalle. Nyt ollaan kuivilla. Ja sitten Jumala ei syytä Joonaa. Hän tuntee mitä ja millaisia ihmisiä me olemme. Jumala tuntee sun tarpeesi ja elämän tarinasi ja heikkoutesi ja voimasi ja syntisiä ja parannusyrityksesi. Jumala ei syytä, mitäs minä sanoin, vaan sanoo uudestaan. Lähde Niiniveen tuohon suureen kaupunkiin ja julista sille se sanoma, jonka minä sinulle puhun. Ja nyt Joona pyyhkäsi Niiniveen. Kenties hän silloin pelkäsi, että jos mä lähden tällaista tarinoimaan niin mut kivitetään, pidetään hulluna. Ja ei ole kiva kertoa huonoja asioita. Olisi kiva kertoa, että talous on kunnossa ja Putin tuli kristityksi ja kukaan ei vihaa ketään ja kaikki pyytää kaikilta anteeksi, mutta niin ei valitettavasti ole. Valitettavasti ei niin ole. Ja nyt Joona painaa ja kertoo, että 40 päivää niin tämä kaupunki tuhotaan. Ja ehkäpä vähän jo riemuissaakin siitä, että nyt profeetta pääsee niin kuin sanomaan, että täältä tulee. Minä tiedän, mitä nyt tapahtuu. Ja kun me eletään tällaista aika tai hirvittävän sekavaa aikaa, niin mun onni on ollut sellainen, tiedättekö rakkaat sisaret ja veljet, että mä oon saanut tehdä näitä töitä niin sekä hellareitten kanssa Saalemissa ohjata Simon Kyreneläisen sinne, tehdä körttiläisten Jaska Löytyn kanssa juttuja, saarnata kirkossa eräässä paikassa, jossa on lestadiolainen kirkkoherra. Ollut krässässä ja kansanlähetyksessä perusyksinkertainen vanginvartijan poika, perusluterilainen ihminen. Tähän aika tarvitsisi nyt sitä, että me katsottaisiin nyt Kristukseen. Eikä kukaan on eniten oikeassa, mitä kautta tullaan oikealla tavalla uskoon, vaan että mulla on elokuvaohjaaja, joka kysyi multa yksi päivä, Artsi, onko Kristus siellä takana? Onko risti takana? Onko risti vielä takana? Mä sanon, että on. Se on edelleen takana. Ja mä pidän tätä ristiä. Yksi päivä yksi kaveri pikku hönössä kysyi, että eikö se ole aika tekopyhää pitää tuota ristiä, että miksi sä sitä pidät vai merkkaako se sulle jotakin? Niin mä sanoin sille, että tiedätkö, tämän ristin pitäminen on valitettavasti vähiten tekopyhyyttä, mitä minussa on. Valitettavasti se on vähintä, antaa sen tässä reikkua. Ja toinen asia, mun rakas ystäväni on tehnyt tämän ristin mulle tämä on ihan ainut uniikki
Ja kolmas asia, miksi mä tätä pidän, mä tarvitsen Kristusta. Jos Kristus ei riitä, mikä riittää? Ja sitten sellainen armahtava juttu, että kun Joona lähtee puhumaan, että Jumala rankaisee ja tämä maa tuhoutuu, tämä kaupunki tuhoutuu, niin tapahtuu se ihme, johon Jumala tähtäsi. Kaupunki teki parannuksen. Ihmiset alkoi sekä kaupunkina että kansana, että yksilöinä tekemään parannusta. Ja parannuksen teko ei lähde kaupungilta. Eikä jostakin. Se lähtee aina minusta, että minä teen sen matkan, että minä menen itseeni. Ja sitten tässä on hienoa, sen vaan totean, voitte sen lukea, jos haluatte tämän Joonan kirjan. Niin myös kuningas, kun kuulee tästä, niin hän pistää laitet, kaikkien on nyt kuunneltava ja tehtävä parannusta ja mentävä säkkipukuun. Nuo vanhan testamentin katumuseleet ja rukoillaan Jumalaa. Ja sitten täällä sanotaan näin. Ehkä Jumala silloin luopuu aikomuksestaan, leppyy ja antaa hehkuvan vihansa laantua ja me pelastumme. Jumalalla totisesti olisi syitä posauttaa tämä universumi, tämä maapallo, tämä Eurooppa, tämä kaupunki ja minun epäuskoni vaikka heti ja tuhota. Mutta Jumalan sydän ääni ei toimi niin. Ja käy niin, että tuo Niiniveen kaupunki pelastuu moniksi vuosisadoiksi. Se kyllä aikanaan tuhoutuu, mutta nyt se pelastuu. Koko kansa tehtyään parannusta, käännyttyään Jumalan puoleen. Ja tässä on toivon kipinä. Niinive oli muuten noin 120 000 kokoinen kaupunki, eli Lahden kokoinen kaupunki, kutakuinkin. Mooseksen kirja sen kertoo, vedenpaisumuksen jälkeen Noa ja kumppanit sen rakenteli. Ja kuin meidän rakas Lahti. Lahti täyttää 117 vuotta ensi tiistaina. Tuossa torilla on kaupungin synttärijuhlat, kaupunginhallituksen väkeä on siellä, kuullaan Finlandia ja niin edelleen. On ollut sitä juhlia juontamassa. Korjaan saan ilokseni, mua on pyydetty kaupungin puolesta, että juonnan sen juhlan. 117 vuotta ensi tiistaina, kello 17 on bileet torilla. Niiniveessä oli juhlat, että ne pelastuisivat, että he pelastuivat. Ja siis edelleen Jumala voi päättää kansojen kohtalon kääntää. Pahaltahan tämä näyttää. Ja sitten en lähde arvaamaan, mikä on Jumalan hehkuva viha. Jumalan oikeudenmukaisuus on ihan muuta kuin meidän ihmisten mittareilla oleva oikeudenmukaisuus. Se menee varmasti niin kuin pitää oikein. Mutta sitten pieni Joona, pieni Artsi tai kuka tahansa. Mitä kerrotaan Joonasta, kun ei tuhoutunutkaan tämä kaupunki, vaikka 40 päivää käveli eestakasiin. Joona pani tämän kovin pahakseen ja suuttui. Ja nyt tämä vanhempi käännös, 33, on napakampi. Se sanoi, että Joona vihastui. Kiitti Jumala. Meni nyt sitten maine, ei tuhoutunut ja oli vihainen Jumalalle. Ja Jumala kysyi, että onko vihastumisesi oikea? Mähän laitoin sut tekemään sellaista julistusta, että tehkää parannus, niin kaikki käy hyvin. Nyt kävi niin. Ja Joona mököttää. Tämä on mököttävää vihaa.
minun mielipide ei mennyt läpi, ei tapahtunut kirkossa niin kuin minä toivoin, eikä minun seurakunnassa tai perheessäni. Joona mököttää. Ja sitten on jotakin kovin herkkää, sanoisin näin. Täällä lukee, kun Joona alkoi mököttää ja istumaan, silloin Herra Jumala pani risiinikasvin kasvamaan Joonan yläpuolelle. Siis myrkyttynyt mieli istuu siellä. Risiinikasvi on myrkkykasvi. Punainen, mä katsoin tuolta kaivoin Wikipediasta, se on myrkkykasvi, kaunis punainen, vihreät lehdet, mutta se on myrkyllisempi kuin syaniidi. Ja FBI on ehkä joskus tehnyt sillä joitakin murhia. Se on toinen tarina. Siis myrkyttynyt mies istuu myrkkykasvin turvassa. Mä jotenkin näen yksinkertaisena karjalaisena Jumalan lämpimän huumorin, että istun nyt siinä sitten mököttämässä. Ja Joona seurasi, että miten Niiniveelle käy. Ja sitten tuo risiinikasvin juuren söi mato ja se kuoli päivässä. Ja helle alkoi pahtaa Joonan päälle. Ja Jumala meni kysymään, onko vihastumisesi oikea risiinikasvin takia. Ja Joona mököttää, on. Minä haluan mieluummin kuolla. Ja sitten Herra sanoo näin. Sinä suret risiinikasvia, vaikka et ole nähnyt vaivaa sen vuoksi, etkä ole sitä kasvattanut. Yhden yön se vain eli, yhden yön jälkeen se kuihtui pois. Enkö minä säälisi Niiniveä, tuota suurta kaupunkia? Siellä on enemmän kuin 120 000 ihmistä, jotka eivät pysty edes tekemään eroa oikean ja vasemman käden välillä, ja lisäksi paljon eläimiä. Tarina ei kerro, kuinka kauan meni ennen kuin Joona leppyi. Mutta ajattomalla Jumalalla oli varmasti aikaa odottaa, että Joona leppyi. Tämä jää meille arvotukseksi, miten siinä käy, mutta uskon, että hyvin. Jos sä luet Joonan kirjaa, älä katso Joonan epäonnistumista. Älä katso niitä merimiehiä. Älä katso sitä kalaa. Älä katso edes sitä risiinikasvia, vaan katso, mitä Jumala teki, mitä Jumala tekee ja mitä Jumala tulee tekemään edelleen. Jumala ei ole muuttanut pelastussuunnitelmaansa millään tavalla. Se jatkuu siihen asti, kunnes hän taivaan ilossa sitten tämän kaiken lopettaa haluamallaan tavalla. Raamatussa on eräs Jumalan sydänääni, joka parhaiten kuvaa sen, miten Jumala vihan purkaa, vaikka oli syytä olla vihainen. Tuttu kohta aika monelle, kenties kaikille, ja se menee näin. Eräällä miehellä oli kaksi poikaa. Ja toinen heistä sanoi isälleen, isä, anna minulle se osa tavaroista, joka minulle on tuleva. Ja niin hän jakoi heille omaisuutensa. Eikä kuulunut aikaakaan, kun nuorempi pojista kokosi kaiken omansa, matkusti kaukaiseen maahan ja hävitti siellä kaiken. Eläin irstaasti! Mutta kun hän oli kaiken tuhlannut, tuli kova nälkä siihen maahan ja hän alkoi kärsiä puutetta. Ja hän meni ja yhtyi erääseen sen maan kansalaiseen ja tämä lähetti hänet tiluksilleen kaitsemaan sikoja. Hän halusi täyttää vatsansa niillä
palkohedelmillä, jota siat söivät. Mutta kukaan ei niitäkään hänelle antanut. Niin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisista on yltäkyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja menen isäni tykö ja sanon hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinua vastaan, enkä enää ansaitse, että minua pojaksesi kutsutaan. Tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Ja niin hän nousi ja meni isänsä tykö. Mutta kun hän oli vielä kaukana, näki hänen isänsä hänet, juoksi häntä vastaan, lankesi hänen kaulaansa ja suuteli häntä hellästi. Mutta poika sanoi isälleen, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinua vastaan, enkä enää ansaitse, että minua pojaksesi kutsutaan. Tee minut yhdeksi palkkalaisista sisällä, lyö! Älä lyö! Mutta isä sanoi palvelijoilleen. Palvelijat, tuokaa pian parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin. Pankaa kengät hänen jalkaansa ja menkää ja noutakaa syötetty vasikka. Ja tulkaa ja pitäkäämme iloa. Sillä tämä minun rakas poikani oli kuollut ja hän on jälleen elossa. Hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt. Ja he rupesivat iloa pitämään, kun hän oli vielä kaukana. Näki hänen isänsä hänet, juoksi häntä vastaan, lankesi hänen kaulaansa ja suuteli häntä hellästi. Tervetuloa kotiin, rakas lapseni. Tervetuloa kotiin. Vaikka minä voisin vuoret siirtää, enkeleiden kieltä puhuisin, mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisi mä en. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa, sillä rakkaus on lahja Jumalan. Vaikka minä saisin kaiken tiedon, kaikki salaisuudet tuntisin, mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisi mä en. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa. Sillä rakkaus on lahja Jumalan. Jeesus, sinä lähde kaiken hyvän. Sinä tunnet meistä jokaisen. Tule keskellemme nyt lahjojasi ja anna meille voimaa rakastaa. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa. Sillä rakkaus on lahja Jumalan. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen ja kiitos.